varpailla tuohon just ennen potkua tekemään lähtiessä, ja se tarkoittaa sitä, että tulee aika rajusti kaatumalla tonne, ja suksika ei nouse mukaan tuohon hyppyyn missään vaiheessa oikeastaan alkuilmalennon osalta, ja jää todella matalalle tuo lentorata, ja taitavasti siitä Konkari vielä rakentaa kumminkin suhteellisen ehjä hypyn, mutta kyllä se oli peli ohi jo tuolla keulan päällä. Slovenialaisilla kaksoisjohto Robert Kranjec, Rok Benkovic ja kotiyleisö ulvoo lauantai-päivän huumassa täällä, kun Jernej Damjan isäntämaan kolmas vahva akseli on tulossa. Jernej Damjan, ja hänkö räväyttää potin ja vie Slovenian kolmoisjohtoon, ja aika hyvässä kunnossa näyttää slovenialaiset olevan joukkueena. Kyllä, tämäkin Jernej Damjanin esitys on vallan mainio, 214,5 metriä. Slovenian pojilta löytyy kyllä luontoa hypätä lentomäestä, ja tää paikka on tuttu ja kotiyleisö edessä, niin mikäpä sen komeampaa, kun pääsee esittämään oikein komeita hyppyjä. Ja kyllähän lentomäessä näistä mitoista, mitä tässäkin Damjan hyppää, niin hyppäjä saa kyllä todella mahtavia fiiliksiä, ja Damjani on kyllä ollut slovenialaisista kaikista tasaisin koko kauden, ja tämähän on tarkoittaa vaan sitä, että poika saa vielä huikein hienon päätöksen hienolle kaudelle. Menee neljänneksi. Näin Tomi Ingebrigtsen rikkoo ainoana muunmaalaisena tuon slovenialaisrintaman. Suomalaiset Kalle Keituri 11. Ja löytyyhän sieltä sitten myöskin Tami Kiuru, hän on 13. Tässä tulee Daiki Ito. Eikä hänenkään kroppaansa nyt aivan huono tähän lentomäkeen ole. Ei ole, ja luontoa varmasti tältä mieheltä löytyy. Kyllä, koska suomalainen valmentaja sitä varmasti päähän takoo. Näin Daiki Ito pääsee lennättämään hyppyynsä, mutta ei saa missään vaiheessa tuo hyppy ilmaa alle. Ei missään vaiheessa. Ei, kyllä Itolla on ollut vähän vaikeaa tätä loppukausia. Ei ole ollut sitä räväkkyyttä tekemisessä, mitä nähtiin alkuvuodesta. Ja Ito nousi oikeastaan täksi kaudeksi, kun puskista tappelemaan ihan maailmancupin yksittäisten osakilpailujen kärkisijoista, mutta ilmeisesti nuorella miehellä ihan ei itseluottamus anna myöten tehdä normaalisuoritusta tähän lentomäkeen, mutta ei nyt missään nimessä 207 metristä voi mennä kyllä haukkumaan, kyllähän se on kovan luokan suoritus. Ja siellä Smithi saa tyytyä aurinkolasit päässä seuraamaan kilpailua. Olihan se tyylikkään näköistä, mutta ehkä tyylikkäämpää on kuitenkin tämä itse kilpaileminen. Risto Jussilainen on sieltä tulossa. Risto Jussilainen, hänen jälkeensä vielä Matti Hautamäki, Janne Ahonen, mutta nyt jännitetään Risen hyppyä. Rikkooko Rise tuon slovenialaisrintaman? Kranjec, Benkovic. Risellä kyllä nyt vähän vaappuja heiluu, mutta Rise pystyy korjaamaan tuon hyppynsä ja tekee siitä vielä ihan kelvollisen ainakin mitaltaan. Tyyliltä ei ehkä voida samaa puhua. Risto Jussilainen 215 metriä tasakoopisteelle. Kyllä tämä hyvä hyppy oli, mutta paljon oli virtaa Konkarellakin. Tässä nähdään, että voimakkaasti lähtee kaatumaan tuonne eteenpäin. Vähän vielä suoralla vartalolla, niin se aiheuttaa nuo epätasapainot tuonne alkuilmalentoon, mutta todella taitavasti Risto kyllä ottaa paketin vielä kasaan ja tekee vielä kauniin alastulon. Tämä on kyllä yksi kauneimmista, mitä ollaan nähty tämän kierroksen